Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja pääsemme jatkaan GTA 3. Avausjakso saatiin purkitettua ja kaikki tuntui toimivan ihan hyvin, joten tästä on hyvä jatkaa. Ja ehkä me saatais joku auto. No, ei ehkä se auto mitä mä nyt olisin halunnut, mutta menkö nyt paremman puutteessa. Ja mä unohdin. Mä tosiaan menin tekemään yhden bonustehtävän tässä välissä. Eli tuo striimin puolella tein noit taksitehtävät ja siitähän me palkinnoksi saatiin tämmöinen. Otapas se. Aikas pähee taksi. Erityisesti pyytäisin kiinnittämään huomiota niin etupuskuriin kuin myös takapuskuriin, jotka ovat näköjään verisissä piikeissä tai verisillä piikeillä koristeltuja. Ja oikeastaan otetaan tää käyttöön nyt sitten. Katsotaan, jos tästä tulisi meidän oikein tämmönen nimikkoauto tähän pelailuun. Mutta nyt luikin tykö katsomaan, mitä siellä olisi tarjolla. Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Amnu Nation opposite the subway. Amnu Nation. Miksi tuota autoa piti kuvata? Oliko se niinku... Okei, se oli joku juttu. Jaaha, sitten sataa ropisee. Mä koitin saada noi vesipisarat, mitkä valuu tuossa ruudulla, niin pois, mutta enpä saanutkaan. Joten niiden kanssa joudumme nyt elämään sitten vaan. No niin. Oi, nyt tuo vittua kaveri ampui vähän lujilla. Uhu. Saakeli, että meikä lensi. Uhu. Ei muuta kuin paetaan paikalta. Hä? The pistol is now in stock at Ammo Nation. Alright. Ei meillä ollut kyllä aikaa tuossa edes hakea sitä. Katsotaan sitten, jos mä käyn nyt maalauttaan tän, niin vaihtuu sitä väri. Koska mä en oikeastaan henkilökohtaisesti ehkä välitä tästä väristä. On siisti. Jos tulisi joku... No ei saatan, hei. Se on se väri ja siinä se myös pysyy. No, ei tuhlata aikaa. Joten otetaan Luikilta lisää tehtäviä. Koska miksipä se ei? Policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green. Toi on kyllä hieman tylsää, että Claude ei juttele yhtään mitään. Aha, okei. Okay. No, onneksi meillä on tää auto, niin saadaan tähän mahtumaan. Mukavasti tyttöä kyytiin. No niin, tulla sieltä. Kaverilla on kyllä oikein kunnon rinki täällä. Likkoja kadulla. En voi sanoa, että en itse tykkää tällaisesta toiminnasta kyllä ollenkaan. Tämmönen ihmiskauppasysteemi on erittäin perseestä. Mutta jos tytöt on tässä täysin vapaaehtoisesti, niin no mikäs siinä sitten? Jos vaan tuntuu, että ne ei välttämättä ole tällaisessa vapaaehtoisesti, mutta enpä pääse kysymäänkään. Oletko sä tytöt ihan valinnut tämän ammatin vai miten? Oho! Pois tieltä. Ui saa, kyllä nästi ääni. Siinä meni vissiin selkäranka.
joutuu kyllä. Siitä tytöt sitten vaan pilettää. Oho. No ei se nyt kai kuollu. Nousi ylös. Noniin. Otetaan tuolta sitten. Meillä on niin hyvin tässä aikaa, että mä taidan hakea sillä pari ekstra liikkaa kanssa. Noin. Tää on oikeastaan aika vikkelä tää taksi. Taksi, niin täällä on kiva ajalla. Tää varmaan tullaan vähän parempiakin autoa saamaan tässä matkan varrella, mutta tää alku on oikein hyvä. On vähän savuakin jo. Mun pitäis muistaa vähän paremmin, että missä täällä kaikkella on pay and spray paikat. Tässäkään ei oo. Ei oo ja missähän hitossa on? Kun mä tiedän vaan sen yhden, joka on just siellä Luikin lähellä, mutta kai täällä nyt jotain muitakin oli. Jostain syystä tässä pelissä, niin nää tuntuu menevän rikki tosi nopeasti nämä autot. Tai oikeastaan kyllä tää kestää vielä osumaa aika pitkäänkin. Tää vaan rupee savuttaa tosi aikaisessa vaiheessa. No niin, josko tässä tarpeeksi tyttöjä? Ei? Joo, okei. Okay. Tähän luvisi sinne kaikki. Mä ajattelin, että tää päättyisi. Mä vein noin, mutta ei sitten. Käydään hakee ne loputkin. Herran jumala. Where are you girls? Mä oon tuolta oikealta ensin tän yhden. Onks siellä romuttaa mun tykönä sitten vai? Nyt rupee olla vähän huolestuttavassa kunnossa ehkä tää kaaran. Okei, sulla on ehkä arvottu se maailman paskin paikka olla hollilla. En oikein jaksa uskoa, että tossa nyt ihan heti ihmiset löytää sut. Tai sitten siellä on hyvä vakkarikunta ja kaikki tietää, että se on siellä. Se on tehnyt duunia paljon aikaisemmin hankkiakseen nämä kaikki asiakkaansa. Oho. Nää sittenkin eri kautta. Osaanko mä edes ajaa tonne? Nyt rupee vähän epäilyttämään meina. No voi jukolauta, joo. No nyt voi tullakin kiirrys sitten ja no vaan, me ollaan toimitettu kyllä jo se 4 tyttöä, mikä oli vähintäisvaatimus, mutta mä en nyt muista tarviiks meidän olla tuolla paikan päällä sitten, kun toi ajastin on lopussa. Sitä helkatista mä ylös pääsen. Tää on ollut aina mulle semmonen alue, missä mä en osaa mennä. Noniin, äkkiä sit. Olis vielä chanssiä kerätä sinne. Auto on kyllä kerkeä korjauttaa nyt. Se on vaan mentävä. Ei saatana. Oh, no sehän oli nätti. Sitten melkein vois ottaa highlightin, mut en tiedä. Voiko ihan. Vittu, kyllä menee tiukille. Menee tosi tiukille. Ketään ei please tiellä. Noniin, ulos. Ah. Huh. Siihen jäi monta sekuntia, ei tää ollut tiukkaas. Aika. Itsehän tuosta piitti tuntuu olevan. Bonus 2 000, nois. Niin, tosiaan rahaakin kertyi siinä, kun tehtiin niitä taksihommia, että ei oo pikkurahasta puutetta. No niin, sitten tänne Joeilta ottaa tehtävää vastaan. Jaha, ei sitten kuitenkaan. Katsotaas 21, voi vitos, on just niin kuin mennyt. Olisikohan tossa. No ei niin hyvää tuuria, että toi on soinut toi puhelin. Nonni. Katsotaas nopeasti, löydäks mä PN Sprayn täältä. En mä kyllä aio käyttää aikaa nyt tähän seikkailuun tässä, mutta
Mä käyn vähän siirtämässä kelloa eteenpäin, niin mennään sitten tuohon Joeyn tykö suoraan vaan. Hey, I'm bored. When are you gonna drill me? In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Ferrelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Ferrelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, you won't be eating forever. No niin, saatiin vihdoinkin otettu se vastaan se homma. Tuli semmonen juttu mieleen, tää nyt ei koske videon katselijoita ja mä en yleensä hirveesti tuolla striimikansalla juttele kuvauksien aikana, mutta nyt on pakko kysyä, kun ollaan näin alussa tätä hommaa, niin jos siellä striimissä joku ystävällisesti voisi kertoa, ovatko nämä äänet hyvässä tasapainossa sinne striimiin. Videolle mä saan ne säädettyä jälkikäteen, mutta striimiin pitää aina olla niinku spot on heti. Niitä ei saa silloin säädeltyä. Vittu, hieno taksi jää tänne. Ei oo kiva. Itse asiassa me taidetaan saada sittenkin takaisin se auto, toivottavasti ettei se spafnannut pois sieltä. Mutta en kyllä muista tosiaan joo tätä järjestystä näissä tehtävissä tässä pelissä. Ja kyllä mun sen verran on sanottava, että kyllä tää jotenkin tää tosiaan kun ei toi Claude nyt puhu, niin siihen ei tuu sitä tunnesidettä tai mitään, niin on vähän tönkköä. Tönkköä tää homma. Mä olisin ruveta painaa tota middle mouse buttonia, että se olisi nähty taakse, kun unohdin, että mä en pystynyt tosiaan kääntämään tätä kameraa. Meillä on se modi. Hei. Nice, oho. Tähän ei saa tulla naarmuja, nyt tää on muuten ne huomaa asioita. Ja se tekis mieli kertoa yksi juttu. Eli tossa kun striimailin, striimasin sitä taksihommaa. Active the car pump. Okei. Okay. Älä räjähdä vielä. Noni, mä kerron kohta loppuun ajatukseni. Katsotaan ensi, kun Fat Man räjähtää. Marcos Bistro. Siellä käytiin San Andreasin pelailu aikanakin. Tuntuu, että täällä tapahtuu aina. Itse asiassa käydäs kurkkaamassa. Mulla on pieni muistikuva, että onko täällä jotain, mitä meidän tarvii löytää. Mä en itse asiassa muista oikeesti, että oliko tässä pelissä niin kuin noita hidden pakkakeita edes. Vähän rupee vaikuttaa siltä, että ei ole. En nyt kyllä ihan täysin muista, että ei tuollaista ollut. Tulis se mukaan vasta Vice Cityssä. No, jos näin, niin selvä. Niin, kun tehtiin näitä taksitehtäviä, niin tuli eräs katselija nimeltään Rai Bendo kertomaan minulle, että on tehty sellainen porttaus, ei virallinen porttaus, vaan lähinnä fanien tekemä, tai siis harrastelijoiden, mitä ne nyt sitten onkaan, tekemä porttaus, millä saa Liberty Storyxen toimimaan tietokoneella, ja mä sitä siinä äkkiseltä sitä vähän testailin, ja onneksi tuli sanomaan, koska se tuntui olevan oikein legitti porttaus, niin me saadaan tehtyä sekin sitten ilman mitään sen suurempia ongelmia. Ei tarvi emulaattoria ja sitten säädellä fyysisen kopion kanssa tai mitään tällaista, niin se helpottaa meidän duunia. I hired some thieves to break into my apartment and steal some
stuff so I could claim on the insurance issue, new. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then, bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view. Tällä kaverilla on kyllä mielenkiintoisia tehtäviä. Pirulauta, kun huomasin tossa, että mä olin unohtanut pistää ajastimen päälle, niin mä en ole ihan varma, kuinka paljon meillä on aikaa tässä mennyt. Mutta arviolta ehkä 5 minuuttia. Tuli oltu ilman ajastintoa, mutta tämä ei kiinnosta ketään. Vain minua. Mennään tapaamaan roistoja nyt ilmeisesti sitten. Hyvä vaihdella tätä kuvakulmaa koko ajan, kun ton taksin kanssa tää kuvakulma on aivan liian lähellä. Mutta tämmöisellä autolla, niin ai että tää hivelee jotenkin silmään, kun näin lähellä tää kamera. Tässä melkein tulee ihan GTA 4 fiilis. Huom melkein. Okei, mitäs? Meinasin ajaa niitten päältä tossa ensin. Koska miksipä se? Mutta kai kavereista tulee sitten koiranruokaa. Mikäs siinä? Saadaan kuulla todennäköisesti erittäin mahtavan kuuloinen äänitehoste kohta. Suorastaan korvia hivelevä. Niin, sinne vaan pojat. Käykääs kattoo, miten tehdas toimii. Vähän nopeammin tietysti voi sitten mennä, kun nukahtaa ratti. Aika jees. Voi vittu. Ai, meidän taksi on kadonnut. Voi. No, en sanota mitään rumia sanoja tähän kohtaan. Mutta en pysty lopettaa hehkuttamasta, kuinka paljon mä nyt tykkään tätä pelata, koska tää näyttää vaan nyt niin paljon kivemmalta jotenkin. Jotenkin kuitenkin ne. Viimeksi kun mä pelasin, niin ensinnäkin oli Full HD-reso, nyt on 2K-resot käytössä. Vaikka se nyt ehkä siihen niin paljon vaikuta. Siis hetkinen, eiks mun pitänyt tänne tää muka tuoda? Vai olisiko se, että mä vaan spreijaan tän auton? Mä jostain syystä oletin, että me suoraan vaan viedään tää tuhottavaksi. No, mennään spreijaan sitten, kun se kerran tossa minimuppissa näkyy. Mä ajattelin, että me tuhotaan tää tietenkin. Ei sitten. Se kerran riittää, että vaan värjätään. Onhan tää kuitenkin ihan komea auto, että säälihän se olisi ollut hajottaa. Aha, no nyt me viedään se sitten takaisin sinne. Kieltämättä nyt kun tätä pelailee, niin koko ajan kasvaa tarve päästä pelailemaan sitä GTA 4:stakin. Se voisi ehkä olla tän rinnalla ihan ok pelisarja pyöritellä kanssa, mutta edelleenkin tarvis vaan saada siihen ne oikeat asetukset, millä se sitten pyörii. Koska sen optimointi on tosiaan ehkä pelihistorian surkein, miten se on toteutettu. Aha, nyt mä taas selittelen enemmän kuin keskityn tähän peliin. Täältä näin. Noin. Missä mun taksi on?